Moi! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Mä oon täällä tänään mun TET-harjoittelijan kanssa. Ja tänään me kuvataan video, jossa onnenpyörä päättää värin. Ja mä ostan mun tettiläiselle kaiken, mitä hän haluaa sillä yhdellä värillä. Mikäs on sun MP tästä ihanasta haasteesta? No, oon kyllä iloinen ja odotan innolla. Ihanaa. Hei, mikä olisi sellainen väri, minkä sä haluisit, että sieltä tulisi? No ehkä joku semmoinen aika tavallinen, joku valkoinen tai semmoinen. Se olisi ehkä aika hyvä. Mut hei, otetaan onnenpyörä tänne ja laittakaa tässä vaiheessa videota peukut pystyyn ja kommentoikaa tonne alas, että minkä värin te olisitte halunneet. No niin, tänne on otettu meidän legendaarinen onnenpyörä, Jonnet ei muista. Ootsä nähnyt niitä vanhoja videoita, missä mulla oli tää? Kyllä, kato, Jonnet muistaa. Mut joo, sä saat pyörittää ja nyt katsotaan, mitä sieltä tulee. Hei, tota ei laskettu. Sun pitää pyörittää kunnolla tälleen. Okei. Sininen. Sininen! Okei, mikäköhän kaikki voisi olla sinistä? Ei mitään hajua. No kyllä me keksitään. No niin, eka paikka mihin me tultiin tänne Sofoksen meikkiosastolle. Ja tällähän voisi olla kaikki sinisiä kosmetiikkaa ja meikkituotteita. Joten katsotaan vähän, että mitä me löydetään. Joo. Täällä näkyy kaikkia tällaisia, mutta en mä tiedä, tuleeko sit käytettyä mitään sinistä eyelineria. Käyttäisit sä sinistä eyelineria? No niin, en mäkään. Mut kato, mä löysin yhden sinisen jutun. Mä löysin tällaisen sinisen meikkisienen. Onks sulla tällaisia? Ei mulla oo kyllä tällä hetkellä. Tarvitsä tällaista? Ehkä. Mä mietin. Niin. No jos ainakin tosi hyviä. Me löydettiin kans tällanen Essensen kulmakeeli. Toi on muuten ihan sikahyvää. Mulla on ollut tota joskus. Joo. Essensillä on kuule vaikka mitä sinistä täällä. Onks tää sinistä luomiväriä vai onks se purkki vaan sininen? Se on ripsivä. Ei kun niin. No niin, siellä on nyt ensimmäinen kassi. Tähän mennessä ollaan päästy erittäin edullisesti. Mihin me suunnataan seuraavaksi? Foorumiin. Selvä. Sinne mennään. Seuraavaksi mennään normaaliin ja tää näyttää hei tosi lupaavalta, koska jopa normaalin logo on sininen. Eli jep, varmasti me keksitään täältä kaikkea. Otetaanko ihan kori? Siis normaali on kyllä sellainen kauppa, että tänne kun sä tuut, niin sä lähettää aina jonkun ison säkinkaan, vaikka sun ei pitänyt ostaa mitään. Lasketaanko tää siniseksi? Siis mä oon oikeesti tarvinnut tällaisen, eikö ei mun pitäisi ostaa sulle eikä itselleni. Okei, mä laitan sen pois. Joo. Nyt mä en osta mitään itselleni, niin nyt mä keskityn vaan suhun. Siis kattokaa mitä kaikkea söpöä me löydetään. Ja tää on mun mielestä kaikista söpöä, en tällanen niin Shrekistse. Ootsä kattanut Shrekkiä? Mikset? Sun seuraava tettitehtävä on huomenna, että me katsotaan. Joo. Huomenna koko päivä. Joo. Tämmönen löytyy. Kyllä. Se lasketaan mun mielestä, koska se paketti on kumminkin sininen, eiks niin? Joo. Me tultiin H&M:lle ja täällä on selkeästi ihan sikana nyt kaikki sinisiä vaatteita. Ilmeisesti tää sininen on nyt joku muotin väri ja täältä on nyt löytynyt jo yhdet housut vissiin. Joo. Mä en päätty testata niitä. Ihan sika hienot, jos paskasta tykkää. Noin, ootko nähnyt sen? Joo. Me päädyttiin nyt näihin housuihin, ne oli tosi kivat. Joo, ne oli ihan sika kivat. Ja jep, paljon rennommat vielä kuin ne toiset. Jep. Ja sitten vaan tsikataan tästä ja lähdetään triplaan. Koska me ei olla syöty mitään ja sinistä ruokaa on ihan super vaikea yrittää keksiä, niin me käydään nyt ainakin välipalalla tollasessa jossain Kittys Milkshake -baarissa ja katsotaan, jos sieltä löytyisi meille jotain sinistä herkkuu. Okei, tää näyttää lupaavalta. Mä oon siis aina halunnut käydä täällä, kun mä oon ollut Triplassa. Tää on tämmönen jenkkityylinen ihan sikasepän mesto. Mä muistan mun lapsuudesta nää kaikki automaatit. Silloin kun sä olit lapsi, niin oliks teille iso juttu tällaiset? Kyllä mä joskus kaupassa aina iskäytyy. Joo, siis meillä oli kaikkia superpalloja kaikkia noissa sisällä. Kaikkia tällaisia. Hei kiitos! Näistä tuli ihan supermageet. Hei, shoutout yep tälle paikalle. Ei oo mikään mainos, mutta suosittellaan. Oliks tää joku Cookie Monster? Joo. Näyttää tosi hyvältä. Näyttää! Hei vitsi. Ja tää on tosiaan nyt värjätty sitten siniseksi. Haluutko maistaa? Joo. Okei, mä otan ihan lusikalla.
Maksikaa. Hyvää. On. Mikä kautta 5? 6. Siis sinisiä ruokia ja juomia on ihan super vaikea löytää. Eli kommentoikaa alas, mitä teille olisi tullut mieleen sinisestä. Joo. Meillä ei tullut mitään muuta kuin mustikat ja... Siis varmaan... Mietittiin, kun sulla on aina näin ihania kaikkia koruja. Kiitos. Niin me tultiin katsoa näitä HM:n sormuksia. Täältä löytyy jotain sinisiä, mutta nää nyt ei ole ehkä ihan sitä. Mitä me mietittiin? Mutta on kyllä ihan superkivoja juttuja, mutta vaan vähän väärää väriä. Mutta me löydettiin hei yksi laukku vielä. Kyllä. Sininen. Ja vikana juttuna me löydettiin vielä täältä tällainen ihan supermakea bombertakki. Tää näyttää niin kivalta. Ja tässä on tällaiset niinku... Onks tää niinku tekonahkaa vai mitään? Joo. No niin, tää on ihan sikakätevä, kun täällä on tällainen itsepalvelukassa. Tossa on muuten tää. Mä olin joskus viikon vaatekaupassa töissä. Viikon. Siihen loppui mun ura. Mikähän tän hälyttäen saa irti? Osaat sä ottaa sen irti? Hyvä kysymys! Mä kysyn sulta! Täytyykö apua? Joo, miten tän saa irti? No niin, nyt on jättikassi! Ole hyvä! Kiitos! Täällä on nyt kuule kassit täynnä ja lähdetään kohti sit seuraavaan paikkaan. Sitten mun tettiläinen halusi tulla vielä Candy Towniin. Ja täältä nyt valkataan sitten vielä sinisiä karkkeja. Hei, omakaan, kato mikä tää on. Mikä toi on? Siis onks toi muka karkki? Hei, kommentoikaa alas, jos te tiedätte mikä toi on. Mä en ikinä nähnyt tollaista. Sieltä löytyy, mitäs noi on? Mitä? Oh, joo. Tämmösiä pehmeitä. Joo, no näyttäitä. Nami nami. Hei, täältä tulee lisää mun lapsuuden juttuja. Kato, sä oot tehnyt tänään musta uudelleen nuoren. Niin silloin kun mä olin lapsi, okei, no olin mä kyllä sua nuorempi, mutta siis lapsena, niin mun lapsuudessa nämä Lotta ja Okidoki karkit ja nämä oli tosi sellaisia niin kuin in. Mm. Oot sä maistanut noit? Kyllä mä joskus. Joo. Mä etkö? Mä oon ihan best. Me tultiin nyt takas tänne mun luokse ja mietittiin tässä jotain tekemistä loppupäivälle. Niin tuleeko sulla mitään mieleen tähän teemaan sopivasti, mitä me voitais tehdä? No uiminen voisi olla kylmää. Niin. Tuolla on vaan ihan super kylmä vielä. Niin totta. No entä joku porallas? Niin. Me varattiin nyt hotellihuone, koska siellä oli yleisissä tiloissa poreamme ja nyt kolmen jälkeen pitäisi päästä sitten sinne allastiloihin. Napattiin tuosta mun luota bikinit. Ne ei ole kyllä nyt siniset, mutta, mutta tota niin, lasketaan. Ja sit me ollaan ostettu tosi paljon kaikkia sinisiä herkkuja ja ruokia ja sitten me tehdään teille vielä ostosten esittely. Me otettiin täältä hotellista myös huone ja mä näytän teille ihan supermakeen tän meidän parvekkeen. Täällä on ihan jo kesä, siis kattokaa. Ja nää maisemat. Ihan täykyt. Täällä näkyy toi maailman pyörä. No niin, nyt on löytynyt poreamme sinisen teeman mukaisesti. Mitä oot mieltä tästä tettipäivästä? On ollut tosi kiva. Ja chilli. Joo, no aivan varmasti. Mennään seuraavaksi hetkeksi tonne. Ai vitsi. Onkohan kukaan muu ikinä ollut näin chillissä TET-harjoittelussa? En tiedä. Musta kyllä tuntuu, että tää on kyllä ehkä niinku aika chilleimmästä päästä. Kyllä. Hei, kommentoikaa muuten alas, että missä te olette ollut TETissä. Ja me jäädään tänne nyt kuiskentelemaan. Kyllä. No niin, ootteko valmiit näkemään, mitä kaikkea tänään mun rakas tettiläinen sai? Varina oli toden totta siis toi sininen ja haluatko aloittaa vaikka missä mä olin ekana sokoksella? Joo. Eikä mä olin sokoksella. Mm-hmm. Ja sieltä tuli... tämmönen kuuma geeli ja kynsilakka. Toi on ihana värinen toi sininen kynsilakka. Joo, ja tätä kuuma geeliä mä oon just tarvinnutkin, niin se on tosi hyvä. Hyvä. No sit me käytiin vaan kaupassa, niin me ostettiin Fatserin, tää on uutuusmaku, rouhea keksi. Nom. Jep. Vitsi toi on sellainen hyvä. Joo. Ja sitten smurfilin, koska se on siis sininen.
sininen. Siis mä rupesin miettimään, että minkä takia Smurfilimu on ollut kaikki nämä vuodet vihreätä, koska Smurfit on sinisiä, niin nyt ne on tehnyt tuon sokerittoman version sinisenä. Mä ostin tämmösen poskipunasiveltinen, koska mun äiti on pöytä mun, joten joo. Tää paketti on sininen, joten se on sininen. Kyllä se lasketaan. Kyllä. Sitten oreoita, koska no, ne on aina hyviä. Niin jo. Sitten tämmösen hajuveden. Tämä oli oikeasti, tämä oli yllättävän hyvä. Suosittelen. Joo, me laitettiin sitä äsken tuon meidän tota niin, poreammelun jälkeen, niin ihan sika fresh. Joo. Ja sitten näitä liinoja, joita voi puhdistaa, koska niitä tarvii aina. Jep. Ja kasvonaamio, jonka voi sitten kyllä laittaa. Ja purkkaa, koska no, sitä tarvii aina. Mä en edes muista, mitä me kaikkea ostettiin. Ai niin joo, nyt mä muistan. Tämmönen sininen laukku. Tää on tosi kiva. Tää on tämmönen. Toi on aivan ihana. Joo, tulee käyttöön. Hyvä. Ja sitten tämmönen bombertakki. Kyllä. Tämä siis, tosi kiva. Ida oli niin ihana, kun se oli just silleen kaikesta. Se aina mietti tosi tarkasti, että tarviiks se. Jos tää tilanne olisi ollut toisinpäin, mä voin sanoa, että mä olisin vaan vetänyt kaikki sieltä kaupasta tähän kassiin, mikä oli vaan ikinä sinistä. Niin ihanaa, että sä oot noin niin kuin fiksu. Joo, ja tätä tulee aina käytettyä myös. Hyvä. Sitten oli nää. Joo, sitten tämmöset siniset housut. Nää on tämmöset chillit. Tää voi jonkun topinkaan laittaa ja siitä voi tulla kiva kesä. Jep. Koska nää on tosi rennon, niin niitä on kiva pitää päällä. Sitten meillä on vielä tällaista sinistä smoothieta. Joo. Ja sitten täällä on vielä nämä irttarikarkit. Kyllä. Sitä näyttää niin sopelt, kun kaikki on sinistä. Jep. Siis Tuuli olisi varmaan tykännyt tästä videosta. Joo, mä just mietin. Tässä on! Kyllä, olen todella kiitollinen. Käytän varmasti kaikki. Ihanaa! Oli superkiva päivä. Niin oli. Tässä näkyy vielä nämä kaikki tuotteet. Löydettiin kyllä oikeasti ihan superkivoja juttuja. Ja nyt vielä maistetaan. Okei, ekana maistetaan tätä smurfilimua. Joo. Tää oli siis sokeritonta. Maistuu ihan samalta. Joo. No, ihan hyvää. Ihan hyvää. Mä sanoisin ehkä, että 3/5. Joo, mäkin sanoisin 3/5. Hei, mä keksin vielä meille yhden tekemisen. Katsotaan avataria, koska ne on sinisiä. Ihan superhyvä. Ootsä kattanut tota aikaisemmin? En oo kattanut. Okei. Eli tänään katsotaan Avatarta ja huomenna sitten sitä Shrekkiä. Kyllä. Hei, maistetaan vielä tätä... Mikä se oli? Keksimuru. Lakuna keksimuru. Okei, maistetaan. Ihan superhyvää. Hei, tämä video alkaa olemaan pikkuhiljaa tässä. Kiitos, että katsoit tänne asti. Laittakaa tosiaan peukut pystyyn. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi moi! Bye.